Tällainen on juuri se, mikä me halutaan sen olevan. Että mitä me ajatellaan. Ei ole rakkautta. Puhdistaa tätä tilaa. Täällä on niin huonot energiat. Ja sitten, jos on pakko. Aina hiljaa, äiti kuulee. Mä en jaksa teidän kanssa. Mikä ihme, että teidän isännekin lähti? Kai minäkin voisin mennä. Lähteä vaan. Jättää kaiken. Kävellä vaikka avantoon.